Moi! Mä oon Jarkko Kantola Novidasta ja mun vetovastuulla on Hubi Loimaa, etäopiskelu- ja etätyöskentelytila. Tila tarjoaa Loimaan seudun asukkaalle mahdollisuuden etätyöskentelyyn ja etäopiskeluun. Opiskelet sitten lähialueen ammattikorkeakoulussa tai yliopistossa. Tilasta löytyy EduRoam-verkko, wifi-yhteydet sekä kokoustilat 15 henkilölle. Tilaa saadaan myös tarvittaessa osastoitua. Meiltä löytyy täältä dataprojektoria, älytaulua, löytyy GetUp-deskiä, GetUp-siitti, penkkiä, jakkaraa, että voi sitten muunnella tiloja kivaksi ja viihtyisäksi. Tervetuloa Hubi Loimaa etäopiskelu- ja työskentelytilaan.